No niin, tervetuloa. Tota noin, Clan Battlee. Lähetään Venas. Ootsä Krista Valo? No niin, NYTD. Next match. Mä pistän tuon Dragonin ja mistä ei yli niin paljon. No mitä? Herreissas. Mä pistän Golemin tuohon, jos helikin se kuolee toivut teille. Mutta, ja nyt mennään. Toi pitää tuhoa tuo laavahan on tehty. Oi vitsi, vittu paha. Ei, äkkiä sinne suojaa. Ei vitsi, tuli baby dragon, mutta se skeleton kuolee ihan saman tien. Sinne meni. Nyt taas vähäksi, että se baluuni pitää ainakin saa tuhottua. Äkkiä se pallori. Nyt mennään. Voi vitsi. Pakko laittaa toi poweri tuohon eteen, et lisää ratlokattu. Ei tarvitse sitäkään. Ai vitsi, osuuks. Sehän meni mukavasti. Tarvitsen laittaa tuon raketin tuohon, niin saadaan toi... Mennisikö molempi? Ei, toisaalta. Nyt me tarvitaan noit ilmapuolustajivät kukkali. Oi vitsi! Ei! Miks sä laitat vasemmalle pöntä? Shit! Ei voida häviä. Tässä voidaan häviä, mutta ei mennä sitten torniin. Tässä linnat ehkä. No on ja kaikki tuolla. Royal Giant, hoida tää homma. Mä en tiedä tähän mitään. Ei sen takaa hävi. Siis niinku, ei hävi ihan kaikki. NYT. Missä? Pois. Canceling. No. Oletko valmis? NYT. Ei! Ei! Miksi noi on juntteja? Miksi noi painaa vittu samaan aikaan? Saatana helvetti. Mä sanoisin, että vittu pitää sen 5 sekunnin. Niin hukkuu, pitää pitää laittaa joku... Ei jumalauta, mä laitoin vahingon sormilipäs. Mitä helvettiin? Mä ymmärrän mitä tapa... Oliks se oman kloo? Tässä on. Aika hyvä. Se pistää toi pommiturmi tohon oikein. Aha. Ei toi mitään tuhoa ton turmin tuosta, mutta... Niin. Ei mitään. No eihän niillä muutenkaan mitään.
oli toi vastustajan klooni? Herra jestä. Pitäis saada toi Chayan Royal Chan. Se on hyvä lämmä, ei tarvitse enää sinne. Eikö toi oma vielä päivys, että on vittu hyökkää sinne. Aha. Ei vitsi, että minä olisi tullut oikeutta. Siis se on tullut sorvitussa, mutta jät liho saa suorana. Niin siinä näkyy seuraava. Niin käytännössä näkee minkälainen tyyppi meillä on menossa. Nyt tarkistu. Ei vittu. Ei kysyä. Raisista kuulunen paha. Ketkä ei yksityskin ollut tavan raketti. Jes! Mikä se kaasi pysy pois? Saatana. No niin, oot sä valmi. Venata, että toi menee, kun pois toi mafia meni. Muuten kun spämmää salee siihen. Nyt kukaan ei pelaa. Aina kun mä laitan, niin heti joku joinaa siihen. No nyt, hän pyytänyt. Jee! Sillä on kaksi muut heti perää. Tai samaan aikaan suunnilleen. Mä pistän taas ton puolustuksen tohon eteen. No ei tee mitään, no ei sano. Sitten rakettia tänne vasemmalle. Nyt, ei osu. Oi, hyvä osuma. Tähän kuollut kaikki, mutta ei se mitään. Nyt on ihan paha paikka. Nyt tarvitsee ilmapuolustuksen vasemmalle. Ei ihan stopannu. Ja mitä? Sit hyökkäys vasemmalle. Mä laitan taas sun puolustuksen tähän. Se kuvaa. Olis tarttunut yksin mennä hyökkää. Oushi, oushi. Nyt on muuta paha. Nyt on ihan törkeä paha. Pakko puolustaa tuota Pekkaa vastaan ollaan. Oi oi oi, se iskee. Ai. Nyt on skeleari, niin ihan täysin mehittäjälle kukkulle. Aivan rook... Ai vitsi, kuolisiko molemmat vitsit? Oi vitsi! Helvetta. Ja se meni, se meni. Nyt oikein hyökkäys. Se toi oikein.
Hän se vie kepulista. Ähti oikein puolista. Mitä mä laitan tornin pikkasen vielä kauas, niin mä en kuitenkaan olisiko sinne. Ei se on hyvä. Mitä? Ja pari osumaan, josta saa tuolla raketin viimeen, josta on tuota suoja oikeat, niin mitä puhuu, että... Saisiko se yhden osumaan? Pari osumaan! Ei vittu! Nyt on muuten paha. Osuisko tosta? Osu sinne torniin. Jes, me voitetaan. Mikä on raketti? Raketti ja kyy. Jes. Menee. Tuleeko vihaa hommia? Ei tullut. Ei tullut. Otetaan vielä yksi. Noni, N. Y. Nyt. Jee. Siirtyy taas jätty samaan aikaan. Ei loppu matcheja, niin otta heti uudestaan. Nyt mulla ei tuota puolustus. Niin. Mä ootan vaan, mut siis sä voit laittaa aika jonkun heroon, niin... Let's go. Mä pistän tuon raketin. Ja hyvä trade. Se pitäis olla toi Executioner tyhjätty vasemmalle. Tää laita eteen. Oi vitsi. Nyt pitää toi oikee puolustaa. Oi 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 oi. Miks tää jumittaa? No jumittaa sitä. Nyt menee kaikki. Kaikki menee. Nyt vaikuttaa vähän huonolle. Älä hyökkä, kun meidän pitää eikä lähteä puolustuksen kautta. Ei, suoraan siihen. Nyt meni hyvin. Just saatiin pelastettua toi... ...tutka. Sieltä taas lyö eksekuisiin. Mulla ei oikein mitään noita vastaa. Jaha. Joo, se siihen. Mä pitäis päästä hyökkää. Ai jumalauta, nyt on taas paha. Ei mullakaan. Nonni. Eka kerta tuli 3 häviä. Kun me nyt lopetetaan voittoa, niin pakko pelaa vielä. Okei. Venotaan vähän, kun noin oli just loppu näköjään. Taas loppu illalla. Ei. No. Ei. Mä laitan nyt NYT nyt. Okei. Mä pistän tuon, hyökätään tuolta oikealta, mä pistän tuon Royal Giantin tuohon noin.
Mä en mitään jotain ilman tuhteen enää. No mä otan näitä peukutteita. Tarvitsi vaan oikein. Oikea pitää puolustaa. Mulla ei mitään. Ai. Tuot vasemmasta tulee paljon. Aikahan mä koko aika. Missä mä laitoin baby trackoon, niin edes mä laitoin tonne. Mulla oli siellä vasemmalla baby trackoon. Varmaan toi heittää ton järve yli ton kive. Ei jumalauta. Ei! Saatko puolustettiin vasemmalla. Joku siellä on... Mikä tää vaan toi oikein? Noni. Pitäisi vietää tää. Osu! Ei! Saatiin toi oikein, voidaan hyökkää nyt vaan vasemmalle. Oha! No siis samaa näitä. Ai. Ei saada puolustaa vasemmalle. Mä tuon toi oikein. Puolusta oikein. Herra jestas! Laitte kloone. Äkkii! Noit ei nyt hirveesti tarttu kloonissa, mutta vähän se on. Mä oon tänne tossa puolustus, ilmapuolustus. Säädäs mitä oikee, ei vitsi. Oikee puolustus. Äkkii, puolustus oikee. Fireball tuonne vasempaan. Torni. Vasempaa torni, fireball äkki. Äkki! Jee! Eikä tullu vieläkään ihan hymyä. Sehän meni hyvin. Kiva. Eka päivä, tai niinku meillä on mennyt 5 tuntia tässä. Clan chestissä ja meillä on niinku 9/10. Helvetin hyvä. Noni, heipä hei.